Kuka sä oot ja mitä teet edessäni kello 5? On aamuttu ja upotan sun silmiis. Ja mietin mikä tunne tää on, oi. Kello lyö 6, muutetaan maailma ja naapuri huus. Olkaa jo hiljempaa, mut meidän avaruus on tässä vaikka hiippaa muu. Mitä sä teet, kun katsot muuten ohjelmiin? Kätkeen, vaan aion olla silmin nähden.